Including two KO victories. He hails from Turku, Finland. Hyvät naiset herrat. Sitten on vielä kevyempi tämä unkarin mies. Lyhyempi, kevyempi. Ja ei ole yhtään urheilullisen olon. Mutta kokeneempi. Okei, gentlemen, I wait 14 no joo. Ei kun ihan on, ihan just näin, näin nimenomaan kun sä sanoit. Mä vaan tarkoitin sitä, Jani, että 38 sä pidät vanhana, mutta kun tästä vinkkelistä katsoo, niin ei se nyt hirveän vanha ole. No joo, ei tietysti. No niin, ja tästä lähtee ensimmäinen erä liikkeelle ja katsotaan sitten, mistä vinkkelistä tätä matsia lähdetään katsomaan. Ja olisihan se aikamoinen yllätys, jos tämä mustaosuinen kaveri ei yllätä. Olisi yllättäen. Ei yllätä, sen näki nyt jo. No kyllä sen näkee, että eihän kyllä mikään nyrkkeilijä ole. Vasen paukkuu nyt tuonne käsien väliin koko ajan ja muutama lyönti lisää, niin sitten on luonto pois. Mutta nyt just tulee sama ongelma vähän kuin Niko Jokisella, että kotikehä hyvin menneet edelliset ottelut, niin tulee äkki paine. Niin kuin katajistosta näkee, että hän ei ole vielä rentoutunut, että on niin kuin yliyrittämistä, jännittämistä, että hän pystyy paljon rauhallisemmin ja varmemmilla otteilla niin viemään tätä, että semmoista hätästä. Mutta mä uskon, ettei tämä kauan kestä, kun katajisto tästä rentoutuu. Oikea ja vasen koukku tulee sieltä katajiston kulmasta ja nyt vasen ja siitä niin kova oikea perää ja ai. Ja vasemmalla suoralla vastarepa. Kyllä. Nyt ei oikeeta vielä edes käytetty tässä kertaakaan. Kaverilla on naama sen verran punainen, että huomenna kun kävelee Helsingissä, niin autot pysähtyy, kun tuonne liikennevalon värinen on. Tuule halkasia. Katajistolla on hyvä vasen koukku. Ja se suora. Se tulee räväkästi tuolta ja siinä on sitä puhtia ja peräkkäin sillä lyönneillä, niin se pitäisi mennä. Joo, kyllä katajistosta. Nyt osu maksan kärkeä. Hammassuet lähti suunta. Niin, mutta se just ihan kun maksan kärkeen tuli puh. Joo. Ja nyt, ai. Jotenkin tekee kyllä pahaa nämä kehien kiertolaiset, nämä journeymanit. Kyllä tämä heidän ammattinsa on kyllä niin kova lähteä tykin suuhun ulkomaille ottamaan selkää. Kyllä, joo. Mutta nyrkkeilyhän tarvitsee näitä unkarilaisia. Niin, tämän tasoisia Zoltan kissejä, eli nämä nuoret. Ai. Hienoa työskentely katajistolta nyt. Kyllä. Erittäin hienoa. Kyllä. Katsotaan, koska kehätuomari Peräjoki pistää homman poikki. Puoli minuuttia jäljellä ottelun ensimmäistä erää. Peräjoki on erittäin tarkkana ja varuilla. Hyvä kokeneena kehätuomarina tietää, että missä paikassa pitää puuttua, mennä väliin sitten, kun tulee. Tämä nättiä katsella, kun terävä vasen suora osuu perille ja vastustajan heti aseet on siitä paikalla. Joo, ja nythän toi katajisto Emelikin voisi vähän keventää, eli saisi vähän eri alle. Ei turhaa vedä heti ulos, vaan ottaa vähän niin kuin harjoituksenkin kannalta, vähän rauhoittaa tuota tilannetta. Aivan näin, ja vapauttaisi itseään se leikkiä kyllä mukaan vähän. Mutta kyllähän oli nyt tyylikästä, erittäin tyylikästä nyrkkely. Tähän menetään oikein mielellään katajistoita erää, onko näin? 10-9 laitetaan, tai annetaan tuolle unkarilaiselle, niin pysyy jännitys yllä. No ei me voida sitä tehdä. Emeli Katajisto, Zoltan Kiss junior-ottelu, ensimmäinen erä oteltu ja ei minkäänlaisia mahdollisuuksia ollut unkarilaisia. Ei mitään. Peräjoki kävi sanomassa kulmassa unkarilaiselle, että pidä suojaus ylhäällä, jos meinaat pysyä siellä kehässä. Antsi kävi äsken. Niin kuin tietysti hyvä tuomari sanoi, että ja sehän on yksi tuomari tärkeimmistä tehtävistä, turvallisuus. Eli kyllä sen verran hurjaa hommaa on, että ei tuolla nyt voi ihan miten tahansa leuka pystyssä juosta. Mitä veikkaat, jatkaako mustahousunen unkarilainen vielä tänne erän jälkeen? Mä veikkaan, että ei jatka. Eiköhän tää pääty tässä, että katajistolla on sen verran vähän vielä kokemusta, että hän ei malta niin kuin leikkiä ja
kerätä tota kokemusta sieltä vaan hän. Niin vaikka aika rento meininki nyt Kataistolla ilman muuta, että se on se ekan erän jännitys on pois. Jatka vaan vartaloa nyt. Tippas ylös. Mutta tämä niinku näyttääkin oikein, kun tämä unkarilaisen tyyli, kun hän on niin surkea, anteeksi, että näin sanoo, mutta niinku näyttää pahalta, että tuommoisella taitotasolla, niin sä oot ylipäätään ammattinyrkkeilijä. Niin, ammattinyrkkeilijä, kyllä, niin. Nimenomaan. Kun hän on ihan niinku tämmöinen kunto. Tämä on yksi tämän lajin niinku tämmöisiä heikkoja, huonoja puolia ilman muuta, että taitamattomat, kykenemättömät kaverit nyrkkeilee. 1.40 jäljellä ja kyllä kovia hurjia pommeja Zoltán Kiss Junior on tässäkin ottelussa saanut ja tai tässäkin erässä ja lähinnä tuommoista pelokasta etumaisen käden sohimistahan toi. Mutta nyt Katajisto lähti tekemään sitä mitä me haluttiin, niin hän ei ota kovaa nyt. Hän äskenkin ihan väisti sivuun ja antoi Kissin mennä ohi eikä lyönyt siihen paikkaan. Niin kyllä tämä erä täyttyy ilman muuta. Niin, että ottaa harjoituksen kannalta. Niin, eli nyt oli, äskeinen tilanne oli sellainen justi, että jos... No ei täyty. Ei pidä sanoa etukäteen. Laske Anssi pois se sieltä, ettei käy mitään vahinkoa. Seven. Ei, okei. Okay. Kyllä se sanoi vielä Zoltán Kiss, että hän on kunnossa. No, minuutti aika. Joo, ja tämä on ammattinyrkkeilyä. Onko nyt sitten armonlaukaus haetaan sitä vielä? Sitä haetaan nyt tällä kertaa. Mutta Anssi tekee niin kuin sääntöjen mukaan tehdään. Kaveri oli 10 sekunnissa jaloillaan. Puoli minuuttia vielä aikaa jäljellä. Ai, ei ole oikein kiva katsoa. Joo, melkein voisi... Naiset ja lapset pois hetkeksi ruudun ääreen. No niin, pankaa nyt poikki, herra Jumala, ennen kuin käy vahinkoja. Nyt kävi vain. Surkeeta. Olisi pitänyt nyt tämän unkarilaisen avustajien heittää ajoissa. Mitä järkeä tuossa on vielä lyödä niin kuin toi armonlaukaus tuonne? En kyllä kunnioita tällaista. Vaikka näin hieno ja rakas laji kyseessä, mutta toi hänen valmentajansa, niin sulla on pyyhe sitä varten. Tuo lihapulla ei ehtinyt tuolta tarpeeksi ajoissa ylös.